Käyrät kertovat, käyrät kertovat. Siitä onkin aikaa jo kymmenkunta päivää, kun viimeksi katseltiin, mitä käyrät kertoo. Tilanne maailmalla ei ole juuri miksikään muuttunut. Maailmanlaajuisesti kuolemantapauksien määrä näyttäisi nousevan joka kerta, joka päivä. Tuommoisen 5-10% välillä. Suomalaisten tilanne on ehkä hiukan parempi, mutta kyllä tässä nousuprosentti heiluu tässäkin 10 ja 5 välillä. Pahinta lienee se, että vanhusten taloista menehtyneet niin eivät ole luvuissa mukana ja Suomen tämän hetken 90 menehtynyttä eivät pidä sisällään niitä epämääräistä määrää 50, 60, 70, kenties 80 uhria. Ettei tässä nyt niin syytä iloon riemuun ole, mutta toistaiseksi ainakin niin jokainen on saanut tarvitsemansa hoidon. Tai ainakin kapasiteetti on ollut myös tehohoidon puolella. Sehän tässä olisikin hirveä paikka, jos hoitajat ja lääkärit joutuisivat myymään ei-oota. Ja sitähän pitäisi välttää kaikin tavoin. Siinähän virhe tapahtui, että päästettiin tänne niin paljon niitä tautitapauksia, jotka olisi voitu välttää. Sehän on ihan fakta, että kyllähän tämä tauti tulee meidät jokaisen periaatteessa jossain kohtaa tavoittaa. Sen puoleen ei mikään linnoittautuminen auta. Mutta vanhusten ja heikokuntoisten kohdalla niin pitäisi vaan sitten pelata aikaa ja odottaa, että keksitään vastakeinot tai sitten tauti sammuu itsestään. Mutta aika näyttää. Ruotsissa otettiin se tyyli, että mistään ei mitään ei välitetä, antaa mennä vaan ja siellä on monin paikoin hoitokapasiteetti lopussa. Ja tällä hetkellä uhria on siis tänään 18. päivä huhtikuuta lauantaina. Uhreja on 1511, kun Suomessa luku on 90, mutta varmasti molempien maiden luvuista puuttuu paljon tapauksia. Ruotsissa päivittäin määrä kasvaa yli 10%. Virolaisten tilanne ei sekään ihan parhaasta päästä ole. Siellä menehtyneitä on tällä hetkellä 38. Jotta se olisi vertailukelpoinen tuo luku Suomen luvun kanssa, niin se pitäisi kertoa 4. Mutta toisaalta siellä ensimmäinen tapaus tuli myöhemmin kuin Suomessa, että ei aivan voida suoraan verrata. Vastaavasti Ruotsin luvut pitäisi jakaa 2, jotta ne olisivat vertailukelpoisia Suomen kanssa. Lisäksi siinä on 9 päivän ero ensimmäisen tapahtuman välillä. Virolaisillahan on ollut vähän huonoa onnea. Siellä on myös muutama vanhusten hoitopaikka niin saastunut. Ja yksi tapahtui siellä Saarenmaalla, kun sinne piti välttämättä sitten saada se italialainen lentopalloporukka pelaamaan, koska kunnanjohtaja kuului liiton johtoon ja kalliit matotkin oli hankittu. Joo, tämmöiset tuli nämä luvut, lauantai-illan luvut, mutta sitten katsotaanpa sellaista käyrästöä, johon olen kerännyt Viron, Ruotsin ja Suomen luvut, tähän kaikki samaan. Viron ja Suomen luvut lähtevät samasta pisteestä ja Ruotsin luvuissa on otettu huomioon tämä 9 päivän ero Suomeen. Viron luvut on kerrottu 4 ja Ruotsin luvut jaettu 2. Että nämä olisivat täysin samanlaista tilanteesta kertoisi.
tämä Ruotsin punainen käyrästä hyppii kyllä melko tavalla. Se johtuu siitä, että siellä näitä lukuja ilmoitellaan aina vähän eri tavalla. Jos vedetään tuollainen keskivertainen viiva tuosta Ruotsin luvuista, niin eihän se niin hirveältä näytä sitten kuitenkaan. Ja jos sitten lisättäisiin tuohon Suomen viivaan vaikka 20 kappaletta per päivä, niin silloin oltaisikin aika lähellä Ruotsin lukuja. Ja se 20 voisi olla sitten useammallekin päivälle tulla siitä niistä luvuista, jotka eivät vielä ole mukana. Eli esimerkiksi Uudenmaalla erilaisissa hoitolaitoksissa kuolleet. Tuossa 25 luvun kohdalla niin Virossa oli siis 0 kuollutta ja meillä oli 8. Ja Ruotsissa oli sitten samanaikaisesti tuolla niin yli 50 kuollutta. Mutta tuolla edempänä sitten näyttää Ruotsin luvut olevan alle 10. Eli se ei pidä paikkaansa, vaan se pitäisi jakaa vähän, katsoa vähän eri tavalla. No, Ruotsissa ei ole mitään rajoituksia ollut koko aikana. Suomessakin rajat olivat auki ja lentoasemat toimivat täydellä kapasiteetilla. Mistään ei välitetty mitään ja koko maa tavallaan saastutettiin. Huomattavasti vähemmällä olisi päästy, jos olisi toimittu ajoissa viisaasti ja sitten ei olisi tarvinnut kiristää välttämättä niin paljon kuin nyt kiristettiin. Ja nythän on melkoiset tappiot tulossa ja välttämättä, kun esimerkiksi katsoo tätä käyrästöä, niin ei me ole saavutettu juurikaan mitään etua Ruotsiin nähden oikeasti. No, se etu sitten nähdään tuossa tulevina päivinä, onko sitä, mutta isoista asioista, isoista eroista ei ole kysymys. Vaikka Ruotsia nyt kovasti kauhistellaankin, niin ei siinä iso ero Suomeen ole. Ja tuo Viro näyttäisi olevan aika lailla samoilla linjoilla kuin Suomi. Mutta tulevaisuus näyttää. Katsotaanpas tilannetta sitten Suomen ja Ruotsin osalta verrattuna muutamaan muuhun maahan. Tässä on tilanne 15. päivä, ei vaan 16. päivä, eli torstai-iltana. Suomihan lähti täältä Hollannin käyrältä Harmaalta ja lähti tuonne oikealle päin kaartumaan, eikä lähtenyt tuonne Ruotsin perään. Ruotsi on seurannut hyvin tarkkaan Italian kehitystä. Tämän käyrästön mukaan Suomella menee paremmin kuin Ruotsilla. Tämän käyrästön ideahan on se, että kaikki maat tässä lähtevät samasta pisteestä, eli siitä päivämäärästä, kun ensimmäinen kuolematapaus on sattunut. Täällä vasemmalla puolella on kuolematapaukset logaritmisella asteikolla. 1, 10, 100 ja tuolla 1000. Ja kuolematapaukset 10 miljoonaa asukasta kohden. Täällä alarivillä on sitten päivät ensimmäisestä kuolemantapauksesta. Tältä tämä näyttää. Tällä hetkellä me olemme Britannian ja Iranin välissä. Britanniastahan on kerrottu kovia kauhutarinoita, kuinka siellä menee huonosti. Ja ei meille paljon paremmin mene kuin Britanniallakaan. Paitsi, että niin meidän kaikki potilaat niin periaatteessa saavat tehohoitoa tarvittaessa tällä hetkellä. Mutta tämän mukaan Iranilla menisi paremmin kuin meillä. Ja sitten on tämä Etelä-Korea täällä, joka on jollain tavalla saanut tilanteen hallintaan. Mutta eihän tästä mihinkään päästä. Tauti on vakava ja siihen ei ole varmaa hoitoa. On jotain ajatuksia kyllä, miten siihen voitaisiin suhtautua. Ja se on ihan omanlaisensa.
jopa semmoistakin esitetty, että Suomi olisi erittäin hyvin tässä asiassa toiminut ja meidän johtomme olisi verrattavissa Suomen viime sotien sankarien marsalkka Mannerheimiin. Seuraavassa lähetyksessä voisinkin arvioida, kuinka marsalkka Mannerheim olisi hoitanut tämän taiston. Siihen asti kuulemisiin.